Nyt onkin vähän erilainen sessari menossa. Ajelen tässä kohti lentokenttää, koska Lenovo kutsui V2 tutustumaan Lontooseen F1-lähetysstudioon. Kyseessä on siis mesta, minkä kautta kaikki F1-kisojen videomateriaali, kaikki data kulkee. Sieltä sitten ohjataan sitä lähetystä ja striimaillaan maailmalle formula-kisoja. Siellä myös käydään läpi kaikkia tätä autoista ja kuskelta tulevaa dataa, analytiikkaa, kaiken näköistä muuta matskua. Ja istutetaan sitten telemetriatietoja ja muuta. Itseäni ehkä eniten kiinnostaa se, että mitä tulee tapahtumaan, eli mitä tulevaisuus mahdollisesti tuo tullessa. No niin, kielihän on justiin niin kuin pitäisi kieli, jonkun sortin morsian. Sitä ollaan tupsahdettu nyt tänne Beacon Hill-nimiselle seudulle, eli tää on Lontoon kaakkoispuolella. Tämmönen pienempi kylänen, missä tämä F1-mediaoperaatio pitää majaansa. Tää on hyvin periaatteessa tämmönen vaatimattoman näköinen pytinki täällä hieman laitamailla, mutta pitää sisällään kuuleman mukaan aika paljon kaikenlaista eksklusiivista ja spesiaalia. Tässä on Beacon Hillin lentokenttä aivan vieressä, mitä käytetään näiden formula-operaatioiden logistiikkaan, ja myös jotkut muut kuljetusyritykset ja muut käyttää tätä samaa mestaa hyväkseen. Tämä vanha varastorakennus on muunnettu tosiaan tämmöiseksi media- ja teknologiakeskukseksi, joten kas siinä pidemmittä puheitta sanoisin, että sukelletaanpa tuonne sisään katsomaan, että mitä kummaa sieltä löytyy. Okei, nyt ollaan täällä sisällä komeen screen edessä. Lenovo sekä eri tallit vahvasti edustettuina. Mennään syvemmälle tänne salaisuuksien kammioon. Katsotaan mitä täältä meille löytyy. Homma juju on siis siinä, että jokaisen eri puolilla maailmaa ajettavan F1-kisan televisiointi kulkee tämän kiinteistön kautta. F1:n teknikot asentavat autoihin ja radoille kamerat ja kameraoperaattorit hoitavat kuvaamisen kisaviikonloppuina. Itse radoilla on vain pienempi tekniikkayksikkö, joka lähettää 4 kuituyhteyttä pitkin kaiken aineiston tänne, ja 140 henkinen miehistä Beacon Hillissä hoitaa etänä koko operaation ohjauksen, leikkauksen, hidastukset, moderoinnin ja jopa kameroiden pölyn poistot sekä valaistusasetukset täältä käsin. Tämä tarkoittaa siis järjetöntä yli 500 teratavun datamäärää, joka pitää saada muutamassa tunnissa ensin radalta tänne komentokeskukseen ja siitä sitten maailman TV-yhtiöille, joten sekä tekniikan että ihmisten pitää todella olla luotettavia ja jatkuvasti valmiina. Viive F1-radalta Beacon Hilliin on kuuleman mukaan maksimissaan noin 250 millisekuntia, ja käytännössä se, mitä radalla tapahtuu, on TV-yhtiöillä noin 15-30 sekunnissa, joten kaiken pitää todella tapahtua välittömästi. Noin 90 kamerakuvan lisäksi pitää liikuttaa kaikki telemetriatieto ja muun muassa tallien välinen radioliikenne, ja ohjaamon pitää vielä päättää, mitä mistäkin otetaan mukaan ja välitetään maailmalle. Siinä on serverit ja hermot aika kovilla, mutta F1-organisaatio tuntui olevan varsin vakuuttunut Lenovon järjestelmien luotettavuudesta tässäkin ympäristössä. The main thing we do is broadcast. So you guys would have seen Formula One in your territories, your localities. So we produce a global feed for every Formula One Grand Prix on the calendar. So it's our own team, our own engineers, our own technology, with our directors, our own producers, our own cameramen, everything you think of a broadcast company, effectively we do that. Not only that, but that's the main thing you do. So it's not 500 million anymore, 700 million fans from last year. It's a huge number of fans to keep happy globally.
And we work with our broadcast partners to make sure that they localise the product in your territory. Innovation is part of our heart. The reason we picked Lenovo back then, the conversations Laura and I had a few years ago were all about how do we push us, the brand, and how do we push our technology for growth, and how do we become more efficient. And actually, we use our partners to help us on all the growth initiatives that we have, and innovation is in the middle of that, and actually efficiency. So those two pulls and pushes are really one of the things we use Lenovo for. Eli tässä on Lenovo yhteistyössä F1 kanssa kehittänyt tämän trofin, mitä sitten voittaja voi suudella ja se sitten voittajan kansallisuuden mukaan vaihtaa väriä tässä tapauksessa sitten Suomen lippu, koska Suomihan tietysti aina voittaa kaikki skabat. This is our operations area, so this is around the technical monitoring. This is the first time you guys are the first people that have actually come in as a partner to see it in this current guise. It all used to be in shipping containers. When we went into lockdown, we had a conversation about whether we could actually do remote operations for F1 to get us back out on the road. Lee and his team managed to deliver that in around 8 weeks, which was a roadmap of, I think, 3, 4, 5 years. So people like Wendy, Lee, and some of the good technical leadership actually delivered what we thought was going to be a 3, 4, 5 year roadmap. Last winter, we did a big tech refresh in that space. So one of the servers that's sitting in there is running around 190 VMs, which is all of what you see here. So Lenovo is at the core of the F1 product. Fundamentally, we got that machine in, we worked with Lenovo, they helped us design it, we got in some of their technical experts, which helped us build it within a couple of days. So from it arriving in the premises to it being live was a matter of a few days. So we worked with them, we commissioned it, we put our software on top of it, and now all of this infrastructure you see is all running on Lenovo backend, which I think is a massive success story for us. Täällä on meillä näköjään ihan täyskokoinen, onko tämä nyt 2022 auto. Makea nähdä tällainenkin ihan naamatusten, vaikka ei nyt varsinaisesti sinänsä liity aiheeseen. Lenovo. Broadcasting Formula One is a very harsh environment, compared to a stadium sport. Firstly, the schedule now. When I started, it was a shorter schedule, but now 24 plus testing, triple headers, 5 races in 6 weeks, things like that. But also, we're going to temporary circuits where we have to put all the infrastructure in. I'm quite envious sometimes of stadium sports. It's also a very complex story because you've got 20 stories all happening at once, simultaneously over a large real estate. So that can be quite confusing. A number of seasons we've worked with Lenovo, and I think what's really important about Lenovo and other partners as well, actually, is that, Formula One is very technology embracing, as a sport. Sports broadcasting is very normally a sports broadcaster is at the forefront of innovation and technology. So that combined makes us, a hotbed for innovation and technology, really. And like I've mentioned before, we were the first one of the annual sports go UHD HDR, use AI technology, do global feeds. We're normally at the forefront of that. But what we can't do that alone with our own expertise, certainly not now in the last sort of 10 years. So we need partners like Lenovo really to help us. What technology are they looking at that can help do a better job for us? And also it's about us going to partners again like Lenovo and going, look,
this is some areas, issues we have, you know, this is where we'd like to be better. Is there anything you're currently doing or want to do to help us to do that? And that's as direct as better engagement with a fan, or the fan, as we mentioned earlier, understanding a very complex sport. How can you help us with that? And I really like that partnership, and it actually is a partnership, isn't it, really? If you're going to them with your problems and they're coming to you with theirs, and working out if you can do it. It's not just about, you know, someone calling themselves a partner. We actually engage with them. We don't want to do things just for the sake of technology's sake. We actually want them to be an engagement tool, you know, or of interest to our fans. And what I have seen recently is some steps in augmented reality in particular where I think it would benefit the broadcast and the production. We've done some elements in we did something called a kids cast, where we did a kids-based world feed, and we used some really fun augmented reality bits in there, fun bits for the drivers to engage with a sort of younger demographic. But we took some bits out of it that would work really well in the world feed, of better telling a story or presenting a story. So there's some elements we want to do that. I think we want to be able to tell things in a virtual way that we can't do. We can't plot two drivers next to each other in a qualifying lap, for instance. We want to be able to do that in a virtual way. 360, we have 360 cameras on the cars, but they're non-live, because just the amount of data we can get off a car live at 200 miles an hour is very tricky. But in the future, we're hoping to get a slice of that 360. Yeah. So, you know, can you, what you said, you know, move around the car a lot more in a 360 space during a race would be fantastic. So I think AR, VR, when we find the right way of it telling a good story and engaging a fan, we will use it. And I think there are some bits that we will be doing in the next few years. Kyllä. Nyt kävi kyllä selväksi, että tämä Formula 1-sirkuksen lähetystoiminta sitten kaikkien kotisohville ei ole todellakaan mikään ihan läpihuutojuttu. Aivan kammottava määrä kameroita, kammottava määrä dataa, hirveä määrä ihmisiä, tosi monta näyttöä, paljon ääntä, paljon kuvaa, ja mikä parasta, kaikki tämä pitää hoitaa niin, että kaikki tapahtuu livenä, viiveettä ja luotettavasti, ja vielä jotakuinkin niin, että kaikki toimii niin kuin pitäisi. Pakko nostaa hattua sekä F1-organisaatiolle että Lenovolle, että on saanut tämän systeemin toimia näin hienosti, luotettavasti, ja totta kai onhan tässä nyt niin kuin vuosia harjoiteltu, mutta varmaan esimerkiksi jokainen, joka on kotiinsa asentanut laajakaista reititintä tai VLANia, niin voi hieman siihen kokemukseen verraten peilata sitä, että miltä tuntuisi 2 viikon välein siirtää tämmönen 150 kameran ja 500 teraa viikonlopun aikana lähettävä orkesteri ympäri maailman siten, että se luotettavasti lähettää kaikki eri audiot ja videot sitten tänne Lontooseen ja täältä sitten eteenpäin vielä maailmalle eri TV-yhtiöille. Pakko sanoa, että oma stressitaso ei ehkä kestäisi, mutta hyvä, että tällaisia tyyppejä on olemassa ja tekniikka pelaa. Ei muuta kuin muistakaa tilata kanava ja painaa kelloa, niin saatte uudet hälytykset uusista videoista. Ensi kertaa mä lähden takaisin Tampereelle. Moi!